Multa usein kysytään, että minkälainen setti kannattaa aloittelija hankkia. Niin mä esitän silloin kysymyksen, että asutteko kerrostalossa vai omakotitalossa. Jos tulee vastaus, että kerrostalossa, niin mä melkeinpä suosittelen sit sinne hankkimaan sähkörupusettiä. Se menee pienempään tilaan. Siitä ei tule lähellekään niin kova ääni kuin tuota akustisesta setistä. Sähkörumpujen ja akustisten ero on ehkä se, että sä voit muokata sähkösetissä tosi helposti sitä ääntä, minkälaisen äänen ne pädeiksi sanotut läkkärät niin kuin päästää. Joko sun korvaan tai johonkin stereolaitteistoon. Mutta sitten akustinen setti, niin sieltä tulee ensinnäkin aina vähän kovempi ääni, ja sitä on vaikeampi sitten tosissaan hallita sitä äänen voimakkuutta, jolloin se ei siis oikein sovellu sinne kerrostaloon. Jos sulla on omakotitalo tai asut omakotitalossa, niin suosittelen hankkimaan akustisen rumpusetin, koska sillä saa vaan heti oikein tuntuman ja enemmän oikeanlaisen tekniikan ehkä haltuun, kun taas sähkörumpusetillä, jolla on pikkusen helpompi soittaa. Et sillä voi vähän niin kuin huijata tiettyjä teknisiä juttuja, että mä oon sika nopea. Mutta sitten kun tulee oikealle setille, niin sitten, mikäs tää on, että ei minun sähkörumpusta tule tämmöistä ääntä. Että, niin, koska sähkörumpusetti on ihan eri instrumentti kuin tuommoinen akustinen setti. Niin kuin ehkä mainitsin, että mä oon aina soittanut vaan tämmöisillä akustisilla rummuilla, jolloin mä oon saanut siihen niinku semmoisen tatsi, että mä tykkään tästä tosi paljon enemmän kuin sähkösetistä. Sillä poikkeuksella, että nykyisin mullakin on tietyissä bändeissä, missä soitan, niin tuossa vieressä on semmoinen sähkörumpu, pikkuinen sähkörumpusetti, joka tuo tosi mukavan lisän sitten keikoille. Et kummin vaan, se määrittelee aika paljon, että missä sä asut, minkälainen asuntotyyppi sulla on, niin sitä setin hankintaa. Sähkö vai akustinen? Uhkaava mahdollisuus. Se on sitten sinun päätettävissä. Sitten kun olette päättäneet ostaa rumpusetin, niin joko akustisen tai sähkörumpusetin. No, sitten pitää miettiä, ostetaanko se käytettynä se setti, haetaanko se netistä vai haetaanko se oikeasta kaupasta. No, on erilaisia nettihuutokauppoja, missä myyvää esimerkiksi paljon sähkörumpusetteja. Otetaan esimerkkinä sähkörumpusetti sieltä. No mitä kannattaa ottaa huomioon? Okei, jos asut vaikka Helsingissä, niin kannattaako lähteä tilaamaan Utsjoelta sitä settiä? Että tuleeko se nyt ehjänä sitten kotia? Ja sitten kun sä saat sen kotia, niin no eihän täällä nyt ole mitään luvattiin. Okei, siinä on riskinsä. No jos asut vaikka Utsjoella ja joku myy sitä vaikka naapurikunnassa, sä pääset katsoa sitä settiä. No mene kahtomaan. Varmista, että siinä on kaikki muoviosat kunnossa, sähköosat kunnossa, kaikki ne äänipädit toimii ja se äänimoduuli, mistä tulee ne kaikki sähkörumpuäänet, soundit, että se toimii. Että kaikki on kunnossa, niin kuin tervettä järkeä mukaan vaan siinä. Tsekkaa, että okei, se toimii, ei ole vinossa ja ei notku ja nitku. Se on hyvä. Ja sitten kun sähkörumpusettien hintahaitari on semmoinen 300-400 jopa 4 000, niin vähän käy vaikka netistä kahtumassa, että okei, tämä jätkä pyytää tai nainen pyytää tästä käytetystä sähkörumpusetistä 5 000 €, niin kannattaa ehkä silloin taas tervettä järkeä käyttää, että ei, tämä on pikkusen liian kallis, että kyllä internetistä esimerkiksi löytää tosi paljon tietoa kaikista noista. Ja sitten, okei, mä haluan akustisen setin. No, netti vai oikea kauppa? No, mennään nyt oikeaan kauppaan. No, meidät ottaa vastaan joku kiva myyjä, sanot sille, että olisin aloittelemassa rumpuja soittoa, että haluaisin oikein rumpusetin. No, ei muuta kuin sit kävelet sinne rumpuosastolle ja sit se esittelee sulle semmoista 8 000 € settiä, mikä on varmasti tosi hyvä, jos se maksaa 8 000 € musiikkiliikkeessä. Siinä on varmasti peltejä jo mukana. Varmasti laatupeltejä 8 000 saa ja sit siinä on varmaan aika monta tomiakin ja virveli löytyy ja kaikki oikeat osat. Mut sit kannattaa miettiä, että onko se 8 000 nyt ensimmäiseksi setiksi ehkä pikkusen liikaa.
tämmöinenkin rumpusetti, niin se on alle 5 000 sanotaan, mutta sitten taas aloittelijan rumpusetit voi lähteä 600 eurosta ylöspäin, uudet setit, joka ei ole hirveän paljon. Ja joko siihen kuuluu peltisetti, tai siihen voi laittaa vaikka 150 euroa lisää, niin saa jonkun ihan hyvältä kuulostavan peltisetin mukaan. No, jos sä menet käytettyjä rumpusetteja ostamaan, niin kuin akustisia rumpusetteja, tai menet katsomaan, niin ota huomioon, että ne rummut on pyöreitä, että ne ei ole halki. Kaikki rautaosat on kunnossa, ei ole ruostetta. Telineet toimii, koska on innoittavaa, jos sä ostat sitten, ihastut siihen punaiseen väriin, mutta ne telineet on ihan huonoja. Sitten sä joudut taas uudet telineet ostamaan tai jotain. Ja siellä saattaisi olla peltejäkin, niin katso hyvää ne aika, että ne ei ole halki mitenkään ne pellit tuolta reunalta tai keskeltä tai mistään. Että siinäkin tervettä järkeä kannattaa pitää mukaan. No, miksi sitten kannattaisi ostaa semmoinen halpa, jompikumpi rumpusetti, sähkö vai akustinen, mutta halpa. No, jos ei ole ihan varma sit siitä, että säilyykö se innostus, niin voi ostaa semmoisen halvemman ja kokeilla sillä sitten, että onko tämä rumpalointi minun juttu. Mutta halvoissa on taas se, että voi olla vaikka, jos puhutaan akustisesta setistä nyt, niin rummut ei ole välttämättä pyöreitä. Metalliosat on yleensä aika heikkolaatuisia. Telineet on jopa painavia. Niistä voi mennä jengat rikki. Eli pyöräytät tuosta jotain ruuja, niin yhtäkkiä se jää sulle käteen. Se ei ole hyvä juttu. Ja jos siellä on peltejä, niin ne on yleensä tosi heikkolaatuisia kanssa. Että halpaa on halpaa, ostipa sitten mitä vaan. Ja sama sähkörumpusetissä. Halvat sähkörummut, niin sähköosat voi olla vähän heikkoja. Ne on yleensä muovikuorisia, semmosia niin kuin aika hepposia juttuja, mistä ne on tehty. Ne voi mennä helposti rikki, jos ne vaikka kaatuu tai ne piuhat lähtee irti, kun imuroit, niin ne saattaa hajottaa jotain niistä sähkörummuista. Että kaikkia tommosia niin kuin kannattaa ottaa huomioon, kun on hankkimassa sitä rumpusettia. Netistä vai oikeasta kaupasta? Henkkoht, kävisin oikeassa kaupassa ensin katsomassa, että ahaa, mitäs täällä meidän Suomen kotomaassa on niin kuin tarjolla näitä erilaisia settejä. Niin siitä saa jo tosi paljon semmoista päätöstä, että kumpi, okei, sähkö vai akustinen, halpa vai kalliimpi. Miettikääs noita asioita ennen kuin ostatte sikaa säkissä minkälaista rumpusettia.